No niin, huomenta kaikille. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään pidetään tällainen my day video vähän niinku. Näytä vaan mitä teen tämän päivän aikana. Ei mitään spessua. Pitää oppia vähän puhuttele kameralla, että osaa sitten myöhemmin vähän niinku tehdä vähän parempaa matskuukin, mutta harjoittamalla sitä oppia. Tosiaan aamupalolla meillä on tämmönen shake. Tässä on 50 g puuroa, 2 kananmunaa, 1 banaani, 1 omena ja 2 50 g rahkaa. Laitetaan sen teho sekoittumaan ja lähdetään ulospäin. Sää on kuin morsian. Joo, mulla on tosiaan reenit tässä vähän myöhemmin. Mä tulin nukuttua vähän, kello on joku kohta 12 päivällä. Mutta ei se mitään, pidetään silti hyvä päivä. Ja tälleen reenit on 2. Mennään nyt kohta tonne. Tästä ei kyllä yhtään mitään näe, mutta tuolla on tällainen rantakato vähän niinku menee tuolla. Ja siellä rantakadulla vetää joku koukokseen ja lähtee vähän chillaa sinne ja sit sen jälkeen reeneihin. Kippistä sinne. No niin, nyt on käyty vähän tankkaamassa. Nyt on niitä on täydet, oli 1 palkki bensaa. Tankki täyteen 3 euroa. Nyt kun tämän kameran saisi johonkin tähän päälle, niin pystyisi vähän näyttää näitä maisemia, mutta ei nyt oo semmosia vekottimia tässä, että sais kiinnitettyä, mutta ei se mitään. Nähdään beachillä. No niin, nyt tulin tänne paikalliseen kahvilaan. Cappuccino maksaa vähän yli 2 euroa, paikka näyttää täältä. Tää on vähän niinku tällainen paikallinen Starbucks. Tää on Highlands, tämmönen aina jatkoo. Nää paikalliset kahvit on joskus vähän outoja, että täältä sitten ylisuolataan noita kahveja. Sitten täällä jengi juo jotain munakahveja ja ties mitä se. No niin, kahvit on saatu, lähdetään tsekkaamaan beachia vähän. Sillä välin vielä on noin puoli tuntia aikaa, sillä alkaa reenit. Tai pitää lähteä sinne reeneihin päin. Tässä on tosiaan tää rantakatu, tää on aika pitkä. Tää Danangissa jatkuu, en edes tiedä monta kilsaa tää on, mutta aika vitun pitkä. Ja tää beach on kyllä ihan nätti, täällä ei tullut vielä paljon hengailtua. Itä ei muutenkaan kauheasti rannalla jaksa hengaa. Tai joskus on ihan jees, mutta en oo semmonen, joka ottaa aurinkoa 10 tuntia putkeen. Sanotaanko näin. Hiekka täällä on tämmöstä aika hienoa. Paratiisi hiekkaa. Katsotaan nyt täällä rannalla päällä näyttää. Päällä kuin päin. Tosiaan jengi on tuolla uimassa ja tosta saa jotain vesijettä. Ja vesijetti 15 minuuttia maksaa vähän yli 20. Sitten pääsee semmosella hommalla myös menee, mikä se on sellainen vitun laskuvarjo siinä veneen alla päällä. Menee vähän sanat sekaisin, mut joo. Se menee sellainen vene, sit laskuvarjo siinä takana ja sit se vähän niinku liitää. Ja tuolla menee just vähän kauempana. Mä en tiedä näkyykö se kamerassa, ei kyllä sale. Mut joo, semmonen pitää lähteä testaamaan. Ois voinut nytkin lähteä testaamaan vaikka reinien jälkeen, mutta mulle tähän kameraan semmoista pidikettä, että mä en oikein luota siihen, että tää ei lähde mun kädestä. Esim. Vaikka vesijetillä menee, siinä tulee 1 pikku pöyssi, niin se on siinä. Tässä rantaan myötä on tosiaan tällaisia pikkubaareja joka paikassa. Näitä on aika monta tässä. Hinnoista en oikein tiedä, että kertaakaan vielä tullut käyty, mutta ehkä vois salin jälkeen tai reenien jälkeen sitten tulee vähän tsekkaa minkä hintas täällä on ynnä muuta. Mä kävin tuolla yhdessä mikä vittu se on, joku Maijas Club Bar. Siellä oli pasta 15 euroa, joka on niinku tosi kallis Vietnamin hinnoiksi. Et täällä on kaikki safkat yleensä 3-5 euroa, niinku länsimaalaiset safkat maks 7. Että oli tyshkeissi fam, tyshkeissi. Joo, näet parempi lähtee tonne salille päin, koska kello on nyt about 1:30, ja alkaa tasat. No reeneissä mä puhun sit niinku nyrkkeilyä. Olen harrastaa joku kuukausi sitten. Otan niinku privatunteja coachin kanssa. Vähän on kallis setti, joku 150 euroa. Joku aluksi maksaa 180, mä sain vähän alle. Vähän alle kuule. Sain vähän alennusta. Joku maksaa 150 euroa. Aluksi mä reenasin niinku joka toinen päivä 1 tunti, mutta nyt silleen parempi, että 3 kertaa viikkona ehtii vähän palautua. Mut joo, semmoista. Eilen tuli tehty jalkapäivä, niin jalat on vähän muussa, niin saa nähdä miten tänään lähtee. Mut mä kuvaan ne reenitkin, niin eiköhän tästä pikku Mike Tyson meininki saada aikaiseksi. Joo, ennen reenejä lähdetään ostaa Viinimaaret paikallinen Siva Sale.
tällä pienellä aikakauppa käydään ostaa täältä mikäs sen nimi olikaan? Power Act tai Power Sweat tai joku tämmönen. Täältä näyttää tää kauppa ja perussetti. Löytyy kaikki tarvittavat jutut. Tässä on meidän hylly. Tää on vähän niinku Gatorade, mutta tällä näette oma versio tästä. Pocari Sweat. Iso pönikkä riittää tälle päivälle. Ja tässä on tosiaan tää mun sali. Meitsin coachi istuu tuossa, näyttää vähän nuorelta, mutta se on vähän yli 30. Joku 10 vuotta mä oon vanhempi. Antaa kamat vaihtoon. Meitsillä on täällä hanskat. Ja sit mä oon ostanut tällaiset nyrkkeilykengät. Vitun kalliit, oli joku 80, enkin tiedä oliks hyvä ostos, mutta nyt kun alkaa reenailemaan vähän tosissaan, niin kai nää on ihan hyvä olla. Ja liikkuvuus on tosi paljon parempi, kun tässä on sellainen niinku ohut kengän pohjat. Se on se pääero noista normikengistä. Matt, Victor. Hei, sekä. No niin, reenit on reenattu ja sit lähdetään käymään pihvillä. Papasteaks on semmonen mesta, että maksaa pihvi, paljon se oli, ja 6-7 euroa pihvistä. Aika halpa price, ei nyt mitään Michelin tähän luokitusta, mutta kyllä menee ainakin. Missä muualla saat 200 g pihviä, 6-7 euroa, eikä vain mun mestaa löydy. Sitten lähdetään kattoo Sunsettia, rooftop baaria ja sit pitäis käydä kaupassa. Mä ostan vähän mustaa hiusväriä. Menisin väriä mun parhaan, että tulis vähän enemmän sillä esillä. Ja niin. No niin, nyt tultiin tänne safkapaikkaan, tai tulin tänne safkapaikkaan. Papasteak tämmöisellä mestalla. Tää on Beachilta niinku joku pari minuuttia, niin aika tässä meidän holleen myös. Täällä on tosiaan vähän näitä hintaa. Tässä on tällainen spessutarjous, että 2 medium steakkiä, beefi ja sitten 1 tällainen pien viinipullo on 15 euroa. Sitten vähän tulee isommat steakit on alle parikymmentä kuitenkin 2. Että tosi halpa price paikka. Mut mä kävin kerran täällä syömässä. Se on ihan jees, mutta ei oo mikään tiedätkö Michelin tähden ravintola tietenkään tällä hinnalla jos saa. Mut joo, safkat tulee niin lähdetään vähän testimaistaa. Joo, tää saa alkupalaksi tällaisen patongin, missä on dippi. Nää niinku vaan vittu ja pahveri lähti lentoon. Nää dippaa tätä soossissa. Ihan jees. Tää on tällainen valkosipuli soosi vähän niinku. Täällähän syötä patonkin tosi paljon, kun vissiin ranskalaiset on jotenkin vallottanut tämän Vietnamin jossain vaiheessa kolonisoinut, vai miten nyt sanotaan. Ja sit niillä on jäänyt just nää patongit tänne. Tää on täällä niinku tän nimi on banh mi. Täällä yleensä vielä laitetaan kaikkea täytteitä, mutta tää on vaan tällä dippaussetti tässä. Niin, nyt tuli safkat, tää on tän näköinen setti. Viimeksi ne kysyi multa kypsyysasteen, niin mä sanoin medium rare, niin sit tuli vähän punaisempi. Nyt tää on vittu tällä ylikypsää melkein. Ei se mitään, sit mä otin tohon perunamuussiin, kun nää rannetaan vähän perseestä. Tää oli ainakin viimeksi. Lähdetään vähän maistelemaan. Ja sienisoossi. Tietenkin.
Jatkoon. Ei oo sellainen kuminen setti, että 6 euroksi. Aika hyvä. Nyt tulin tänne, mikäs tää on? Brilliant Rooftop Bar. Tää Brilliant Hotel tuolla. Täällä on yleensä hotellien katolla kaikki nää rooftop baarit. Jos näkyis vähän sunsettia. Mä oon ehkä vähän myöhässä. Se meinaa laskee tonne suuntaan. Mä en tiedä, toivottavasti tuolta näkyy niinku tonne toiselle puolelle. Mut täällä on tosiaan tommoset 3 siltaa. Mä en tiedä, että se oikein näy. Tuossa on se silta, mikä sylki tulta silloin aikaisemmassa videossa. Ja sit tuolla on vielä 1 silta. Tässä on niinku kaupungissa 2 osaa. Sillan tää puoli ja sillan toi toinen puoli. Missä on se ranta ja missä mekin asutaan. Että röökit naamariin ja sit lähdetään tonne ylös. Olen yrittänyt lopettaa röökin polttoa myös jonkun aikaa silleen. Käyttänyt vaan nikotiinipusseja, mut nyt viimeinen rööki, niin poltetaan tää pois ja sitten lähtee lopetusperkele. Nyt tuli tähän rooftop-baariin. Löytyy Korona limellä tietenkin. Paras setti mitä voi olla bissasta omasta mielestä. Että nautiskellaan vähän näkemistä ja chillataan vähän aikaa. Näkymät on nämä. Täällä näkyy just noin 3 siltaa, tuolla 1, 2 ja tuolla on toi toinen vähän tuolla päässä. Mut se aurinko niinku laskee tonne toiselle puolelle, että mä kysyn ChatGPT:lle, että mikä olisi niinku hyvä mesta. Mikä olisi hyvä mesta tulla? Sitten sanoi, että tää paikka. Mut vittu. Tää näe koko auringonlasku. Minua on kusetettu taas jälleen. Tekoäly ei kannata näköjään luottaa. No, kai tässäkin jotain kyllä näkyy. Joo, bissillä käyty. Oli ihan siisti mesta, vaikka sunsettia ei nyt näkynytkään. 1 koronabisse limellä on 100 000 dongia, eli noin 3 euroa. Ihan vähän yli 3 euroa. Tää on tällainen vietnamilainen pankkiäppi. On tosi kätevä. Tämä kaikki maksaa tämmöisellä QR-koodilla, sä vaan skannaat sen QR-koodin, mihin sä nyt menetkään ja sit pystyt maksaa sitä kautta. Nyt tulin taas tänne kauppakeskukseen, missä oltiin viimeksi. Täällä on hauska, kun täällä on tää näitten paikallinen toi safkamesta. Tässä on vähän yli euron, saa tommosen pastaa ja kokista ja kanaa ja riisiä. KFC, kanaa ja pastaa. Lotteria pitää testaa joku päivä. Mutta lähdetään etsiä hiusväriä ja muuta mukavaa. No niin, kaupassa käytiin. Ostokset maksaa vähän alle 10 euroa. 244 000 dongia. Ostin sixpackin vettä, sitten kimchi. Sasa tykkää syödä tämmöstä. Se on ihan ok, mutta ei ole mitään omaa lempparipuuhaa. Sitten vähän runkkupaperia ja mikäs tää? Toi tumma ruskea. Mietin, että toi musta voisi olla vähän liian tumma tähän. Että vittuja kaikki lentää. Lähdetään tsekkaa, että miltä tulee näyttää. Lähdetään ostaa vähän hedelmiä. Tuolla on tosi hyvä hedelmäpaikka. Me ollaan käyty siellä. Siellä saa vähän dragon fruittia, sit mangoa ja mitäs? Mangostiin. Ei ole Suomessa näkynyt mangostiin. Että käydään siellä ja sit päivä oikeastaan siinä. Meillä olla vähän väsynä muutenkin. Tänään oikein mitään happeningia. Nähdään hedelmäkaupassa. Joo, nyt tulin tänne meidän hedelmäkojulle. Tää on tällainen pienmeistä. Tää tyttö just antaa meille vähän mangustiineja. Nää on joku euron kilo. Can I get 2 mangos as well, please? Sitten pari mangoa siitä. Ja täällä on aika halpaa kaikki. Nää niinku leikkaa kaikki valmiiksi ja muuta. Sitten nää oli kuulemma Suomessa niinku 7 euroa kappale. Täällä nää maksaa... Mun mielestä nää oli joku vähän alle euron kilo täällä. Just nää dragon fruitit, nää on niinku puoliksi joskus pinkkejä, joskus valkoisia. Nää on silleen mitä sattuu. Mut joo, halpa price. Nää tosiaan leikkaa nää punnitsee kaikki valmiiksi. Ja tosi halpa palvelu. Yleensä tommonen satsi mitä nyt ite otti, toi tulee maksaa joku 8 euroa ehkä. Että ei yhtään pahaa sinänsä. Ja mun mielestä tää kojo oli vielä halvempi kuin menis kauppaan. Hey, can I pay please? Can I pay by Apple Pay? Yes, card please. Lasku oli 280 tonnia, eli no 10 euroa pahalle. Maksetaan kortilla himo. Ja samalla kun ne leikkaa näitä vihanneksia, täällä on tällainen seafood-mesta. Näyttää tältä. Täällä on ties mitä vitun öttiä, siellä löytyy jotain simpukoita, rapuja, matoja, lobstereita löytyy. Vaikka ja mitä.
tänne pitäisi kyllä tulla safkaa joku päivä. Ihan mielenkiintoista settiä. En tiedä paljon tällä lobsteri maksaa, mutta paljon maksaa lobsteri onneksista kuin 60 €. Ja musta tuntuu, että täällä olisi vähän halvempaa. Ja siinä ei ole mitään syötävää oikein silleen, siinä on pelkkää tuorta. Tälleen. Meinaa olla vähän liukasta, pitää katsoa vähän minne asti. Saittaakin Nessis ja kaikki Gucci-bröidi. Mahto niinku just kaikki. Vedet on niinku jalkojen välissä, sitten vihannes, kun vittu hedelmäpussit on tossa sivulla. Näillä mennään. Need for speed. Niin, vihdoin viime päästiin himoon asti. Näin kätevästi saa kaikki kuljetettua. Safkaboksit sivulle, vedet keskelle ja täällä on vielä ne hiusvärit sun muuta. Video oli tässä. Kello on joku... Paljonkaan kelloa se on? Kello on kyllä vasta 7:30, mutta tänään oikein mitään meininkiä enää missään, että pelaan sellainen vaan muutaman pelin loli ja tälleen, että en mä niitä matskuja kyllä tähän videolle jaksa laittaa. Kiitos, että katsoit videon, paina peukku, follaa, subaa ja nähdään ensi kerralla.